Joo, meillä alametti alkoi liikkumaan nykie. Tämmönen oli vasemmalla vetorattailla käynyt. Ja aluekin on ollut vähän semmonen, että ei taho alue pysyä päällä. Kulahtanut tuo aluerata taas ja niin se on sabotaisi se vastakappalekin. Tuonne pystyy ilmeisestikin kääntämään niin toisinpäin. Se me tehdäänkin. Ja noita laakereita tuossa testailu ja kattelu, niin tuon laatikon kun purkanut, niin kyllä niitä vain löytyy. Alametilta saa kalliilla ja jostakin muualta saa vähän edullisemmin. On tämä vähän tämmönen hävityksen kauhistus tämä työmaa. Minä en pelkästään tyytynyt sitten niin katkaisemaan tuota rattoria, vaan vähän purin tietenkin tuo vetorattaan takia kynkät pois. Tää nyt on oikean puolen kynkkä, siinä nyt ei sinällänsä ollut vikaa. Tuossa on toi tasauspyörästön luko hammassa taas tuolla näkyy ja uudet jarrupalat on, tai kengät on niitattu tuonne. Ja no tää vaiheloovahan nyt on tyhjä. Perämurikka on tuolla ja tuolle on jo kasattu uudet jarruhihnat. Tai siis vanhat kengät uusilla hihnoilla niitattuna. Uutta Stefaa. Tuolta puuttuu se vetorata, se siinä on toi aisojen tappia, tuolla on laatikon osia ja on tässä vain touhuttu, että niillä valtsulla nyt hirveästi pääsee ajelemaan.